Sanotaan siitä, miltä se näyttää. Siitä pitää fotoa kanssa napata. Oi, et kokki. Tuolla käillä, moro. Moro. Pitkästä aikaa. Viimeksi viime vuonna. Kauheeta. Mutta ollaan me syöty. Ollaan me syötykin. Töitä on ollut jo pilikilläkin. No on tullut koko ajan pilikillä. Mä oon seurannut vaan niitä sähkön pörssihintoja koko ajan. Joo, sähköä on seurattu kovasti. Ja sen semmoista pilikkimestä muuten hetikin tähän alakuun kerrota, että ehdottakaa mitä tehdään ahvenesta. Mä oon nimittäin käyty harjoittelemaan ja mä oon saatu ahventa. Ja tullaan tekemään jotakin ahven ruokaa tässä. Oho, on meillä kuviakin siitä, että ollaan saatu kaloja. Todistusaineistoa löytyy. Oho, kato! Kalatapahtuma. Mutta päivän agendana on, milloin meiltä on toivottu tätä ravintolaa? Joskus puolitoista vuotta sitten. No ihan, mutta olisit ainakin toivottu. Niin, on toivottu. Tuba Foodet Lounge. Kyllä. Mutta monesti aiottu tehdäkin, mutta kun se ei sunnuntaisin auki, mä monesti sunnuntaisin kuvattu, niin joo. No can do. Mutta nyt on lauantai. Ihan itse hakemassa käytiin. Joo, nyt on lauantai, niin me haettiin Tubasta ruokaa. Joo. Ja tuotahan meiltä on toivottu, eli siellä on Tuban Lucifer Burgeri. Joo. Sitten eilen keksittiin muuten, että otetaan Tubasta ruokaa. Ja tänään meidän kuvaajahoksessa Tuban nettisivulta, että siellä oli viikon pizza. Joo. Se oli sen niminen kuin Molten Core L. 15,5 euroa maksaa. Tomaattikastike mozzarella, savustettu Carolina Reaper kastike, tulinen saa myös ilman kastiketta, ei otettu ilman kastiketta, mausteista jauhelihaa, jalapenoa, pepperonia ja chipotle majoneesi. Kuulostaa hyvää. Kyllä. Sitten otettiin verrokiksi otettiin Americant, ei ole Amerikaan. Amerikka ei pysty pizza. Ei. Sekin on, se on 18,5 euron pizza, aika kallis. Tomaatti, mozzarella, napolin salami, aurajuusto, vintage cheddar juusto, punasipuli, ananas, jalapeno, rukola. Ja pidemmittä puhetta siitä aloittaa. Aika näläkä aamupalalla liikenteessä. Tuo Reaperin pizza vielä tuore. Yli kolme. Ja sitten avataan Americant. Ei ole muuten itse katsottu tänne. Ei oo. Se on nyt niinku eka kerta. Mä en ikinä syönyt tuparuokia mitään. Mä oon käynyt joskus siellä brunssilla. Se on ihan kiva paikka. Tuossa ihan lähellä. No ai. Sehän näyttää tosi hyvältä. On hyvän näköinen. Sillähän mainostetaan just, että niin kuin 400 asteessa uunessa juureen leivottu. Niin on joo, ja mainostetaan, että Oulun parhaat pizzat. Ulkonäkö ei ainakaan niin tuota pettymystä, ei minkäänlaista. No on meheviä rapeita sitkaita, sekoitus napolilaista ja amerikkalaista. Kyllä. Kuola alako pikkusen sillä valumaan. Joo, eiköhän me siitä otetaan slicet. Meillä on pizzaleikkuri. Muisti ottaa pizzaleikkurin taas mukaan. Pitkästä aikaa sekin. Joo. Uusi vuosi, uudet vanhat kujet. Kyllä. Ja saa sinne niinku, laittakaa kommenttia, että mitä paikkaa me testattaisiin, ettei ihan niinku lopu meillä kesken nuo ajatukset. Joo, ja tosiaan tullaan varmaan aurinkopilikistä ja niin mahtavasti, että aletaan varmaan taas Weberiä lämmittelee enempi, että saa heittää ehdotuksia, että mitä sitä kokkaillaankin. Kaikki pitää itse tehdä ruokia, niitä varmasti tehdään, mutta sinnekin saa laittaa ehdotuksia, että minkälaista. Kyllä tehdään. Lähdetään maistamaan Amerikaantti. Joo. No, se on kyllä sitkas, kun ei meinaa... On ja tämmönen hyvän tuntunen, tuhtin tuntunen. On. Ui. Kivan näköinen on pohjastakin. Ai että. Otetaanpa siitä. Kippis. Alkaa vähän hymyilyttää. Aika. On hyvä. No on. Tämä menee niinku, mitä on pizzakartellia tehty viimeksi. Kipparin pizzaa, vähän niinku tämmöstä hienompaa artesaanin pizzaa. Tämä menee siihen sama. On hyvin täytteitä. On tässä, varsinkin tässä pizzaa. Monta täytettä, mutta ei kuitenkaan liikaa. Oikein mehevä. Joo, tuo pohja, just tommonen hapajuuri. Kyllä täytyy sanoa, että Oulun seudulta niin kyllä hyvääkin pizzaa saa. Ja mutta kivaa sitkoa. On. Meni taas siihen samaan kategoriaan kuin esimerkiksi kipparin pizza. Että Joo.
ei tule pettymään. Ja semmoinen mehukas hyvä. Oh. Mm. Oli kiva. Jalapenossakin muuten vähän niin kuin makuu. Ei ole ihan semmoinen maltu jalapeno. Testataan. Mm. Ja kiva rapea, ei mennyt semmoiseksi vetiseksi. Mm. Joo. Siinä on pikkusen potkuakin kootti pelkästään. On, antaa semmoisen mukavan. Otetaan vielä äkkiä. En nyt yhdenkin ketjun valittamista maassa. Ehkä on niin valkosipulin ystävä, että valkosipulin ottaisin tuohon. Mm. Mm. Voisi parantaa entisestä. Ne puntari unohdettiin, mutta on tässä ihan kivasti koko ajan. On yhdenlaisin perustelun, jos syö koko pizza, niin kyllä mulla ainakin nälkä siirtyy. Mm. Nyt täytyy oikein miettiä, että miten se sitten arvostelee. Katsotaan se sitten tuossa loppupäässä. Katsotaan loppupäässä vähän näille arvosteluita. Otetaan mä tuota pois ja otetaanko me tähän väliin sitten se burgeri, eli Lucifer. Joo, siinähän on. Kerropa nää mitä sillä on, niin mä kaivan esiin. Luciferi ensinnäkin se maksaa kans 18,5 euroa ja siinä on kolme chilin kuvaa tuossa lopussa. 160 grammaa Finn Angus rotukarjan jauhelihapihvi, chili gouda, chili hilloke, chili majoneesi, jalapeno, salaatti, tomaatti ja punasipuli. Ja näitähän ja, no ei ole sitä puntari, mutta on yli 300 grammaa. Joo, ja hän mainostaa, että itse leipovat sämpylät siellä paikan päällä ja on kivan näköinen. Ja mä sanoisin tämän kivan näköisenä tuohon kamerallekin vielä. Oi. On hyvän näköinen. Joo. On muuten vähän sottaista syötä väestöä. Meillä ei nuo paholaisen hillokkeet jäi tänne rasiin. Ei ole noita hampurilaispusseja, niin nyt on vähän hankalaa syötävää. Ei se mitään, otetaan paperi. On meillä paperia onneksi. Tietenkin jos tällaisen, tähän pitäisi ottaa sitten, että näläkä lähtisi, niin kyllä joku lisuke. Siellähän oli pataatteja, ranuja, olisi ollut tarjolla ja kaikkea. Ois. Kyllä tämä on hyvän näköinen, varmasti laadukkaat raakainen, mutta se on tässä vaiheessa jo 18,5 euroa, niin on ehkä hiukan yläkanttiin. Joo, vähän samalla mielipiteellä ehkä. Että vaikka maku olisi ihan 6/5, niin ehkä on. On toki raaka-aineiden hinnathan on noussut, se on ihan yleisesti tievossa, mutta noin yhtäkkiä, niin sanotaan siitä, miltä se näyttää. Siitä pitää fotoa kanssa napata. Laitan muuten tuonne meidän IG-puolelle sitten, kun julkaistaan, niin ottakaa se meidän IG myös seurantaa. Löytyy yllättäen nimellä Chili PPQ Bros. On muuten medium pihvi. Eiköhän me maisteta. Otetaan. Voitteko ei ollut niitä hampurilaispusseja, mutta koitetaan miten tässä käy. Kippis. Kyllä makuasiat on kohdalla. Joo. Ja Lucifer, tämähän oli tosiaan kolmen chili, että pitäisi olla tosi tulinen. Kyllä tässä joku pikkupotku löytyy. On tässä hiittiä. Ja no, niin kuin sanottu ennenkin, chiliin tottumattomalle voi olla tuon kolmen chilin verran, mutta ei tule mikään semmoinen supertulinen. Mm. Tosi mehukas tämäkin. Punasipuli saisi, jos jostain sanoi, niin olla kypsää. Nyt se on aika rapsakka tuolla sisällä. Mä taas tykkään, että se on just on tää rapsakkuutta. Se on vähän makuasioita. Sämpylä itse saa kohta, niin on kans kiva. No kun se meni. Joo. Todella hyvän makuinen. Syöisin heti toisen, mutta nyt lähdetään jo vertaan tuo hinta, että tuo burgeri oli sama hinta niin kuin tuo äskeinen pizza. Mm-hmm. Ja se ei kyllä nyt täsmää. On niinkö ruoan määrän suhteen. Jos nyt pitäisi valita, niin ehdottomasti ottaisin nyt kyllä pizza. Mm-hmm. Mutta näissä reilusti oli parinkympi mennä, jos tuohon ottaa ranut ja vielä juomat. Kyllä. Meillä oli sponsorin juomat. Joo, pelkkä burgeri olisi 18,5. Mutta oli tässä jää mukava pikku jälkipolte, eli chili gouda, chili hilloke, chili majoneesi, jalapeno. On siinä vähän jotain. Jää semmonen pieni. Joo. Pieni semmonen pieni. Joo.
kyllä se varmaan, joka ei chiliä se normaalisti, niin voi polttaa vähän sen. Polttaa? Mä sanon, että joo, ei tottumattomalle, niin on tulinen. Voi puhua vähän pizzaa. Mutta kyllä hyvää ruokaa on hyvä. Oh. Siitä ei pääse mihinkään. Oh. Ja tuollahan meillä on tuo viimeinen pizza. Mä otan tuon leikkuudellakin tuosta jo. Tuonne ja... Tämähän oli tosiaan viikon pizza, eli tätä ei vissiin ole sitten saatavilla, kun silloin kun tämä video julkaistaan, mutta kun hoksattiin, että siellä tämmönen on, niin pitihän se lähteä kokkeen. Joo, sitä ei ainakaan lukenut siellä, kun koitti, että Molten Core on nimi. Ja tämähän se tarkoittaa. Molten, vähän niin kuin sulanut ydin, mitä? Olisiko? Niin. Pitäisikö se vähän siihen, kun siinä on Karolana Reaperin? Tietäis mitä kieltä tuonne. Sieltä löytyi semmoinen. Uudelleen mozzarella, savustettu Carolina Reaper kastike, mausteista jauhelihaa, jalapeenoa, pepperonia ja chipotle. Chipotle majoneesi on sinne päälle. Näyttää kivalta. Se on taas kivan näköinen. Ai ei. Joo, maistetaanpas viikon pizza. No, ei oo okei. Okay. No vähän kesä, eikö talaviteräisemä? Niin, se on vielä talaviteräisemä. Ei se kyllä tosiaan huonolta näytä tämänkään. Ei. Mutta nyt pitäisi olla sitä tulta. Lähetäpä kokkeena. Täältä samalla lailla. Mulla jäi se pikku polte kuule tuosta Luciferista. On se chili burgeri, se on. Oi et. Kokkiras. Ihan eri makumaailma kuin tuossa ensimmäisessä pizzassa. On, mutta hyvä. Oh. Täytteitä on taas paljon. Yllättävän reilut täytteet tämmöiseksi niin kuin artesanipizzoiksi, kun niissähän on aika rajallisesti monesti täytteitä. Ja sillä lailla tuhti, että kun tulee kaksin kerran taittaa, niin tuommoisen neljänneksen, niin aika tiukka setti. Minusta tuo burgeri oli jopa tulisempi kuin tämä. No mietin ihan sama. Mutta se Karolainahan yleensä sitten vähän niin kuin hiipii sieltä. Ei se muutenkaan potki saman tien, mutta mä en kyllä nyt saa sitä heti tästä. Me syötiin siksi tuo burgeri ensin, koska arveltiin, että tämä pizza on tulisempi, koska tässä oli koodi sanoi Karolaina Reaper. Mun on paljon majoneesia naamassa, onko sitä jonkun verran? Tämä edelleen tämä pohja taikina on tosi hyvä. On. No on mahtavasta pizzeriota. On alkanut löytymään, jotka tekee itse tuon taikina, että se ei ole sitä tukkupullaa. Mm. Pipparit ja kartelit ja tämä ja kanttina, mitä näitä Oulussa on, niin on tässä niinku ero kuin yöllä ja päivällä siihen tukkupullapizzaan. Sulla on joku salainen juttu mukaan. Heimon kastike 1827 hot sauce. Joulupukilla sait. Joulupukki toi. Moruga Scorpion, Primotali, Trinidad Scorpion, Dragon Spread, Carolina Reaper, sitten kaikkia muutakin. Tällä me varmaan saadaan potku. Pitäisikö laittaa tuohon uuteen palaseen? Ui! Tähän meni. Mä oon ottanut vähän chilejä itämään, sillä on sullekin muutama sellainen jännä juttu. Jännä juttu. Saatetaan nyt tuossa kesään korvalla kattua niitä. Joo. Katsotaanpa nyt tuleeko sitä hiittiä. Mmm. Tulee. Mutta pikkusen etikkainen on ehkä tämä. Onko se maistu? Mulla on ollut niitä muita. Ne on vähän etikkaisia mun mielestä, kyllä. Mutta joo, kyllä on on hyvä. Joo. Mm-mm-mm. Mm. Pitäisikö me alkaa arvostelemaan? Joo, vähän yhteenvetoa. Absoluuttinen totuus. Mm. Nyt muuten tulee poltettaa nyt vähän jälkijättöisesti tuosta purkista. Mä päätän tuosta amerikaantista, eli tuo eka pizza. Tuo oli pizzaksi ihan älyttömän hyvä. Tuo menee sinne mun kärkikategoriaan, eli se 475/5 makuupuoli. Tosi hyvä, että en olisi muuttanut mitään, että olisin lisännyt ehkä tosiaan valkosipuli. Sitten se hintapuoli, sitä mainittiinkin jo.
18,5 euroa pizzasta on paljon, oli se minkälainen tahansa. On raaka-ainetta hinnat noussut, että hinta on vähän yläkantissa. En ala sitä numeroimaan sen tarkemmin, ehkä joku 2,5-5, jotakin semmoista, mutta on, tuntuu, että se on aika kallis. Mutta taas toisaalta se, että kun se on noin hyvä, että pizzan neläke ja tuossa lähellä sattuu olemaan, niin kyllä mä sitä maksan ton 18,5. Sitten Lucifer Burgeri. Oikein hyvä makuinen. Makuasiat kaikki kohdallaan. Ei hirviesti kyllä jupinoita. Siinä pahemmin sitten vähän tuo hinta pielessä 18,5 burgerista, joka ei ollut kovinkaan iso. Että. Mutta burgeriksi, niin. Jos ihan maku, että unohdetaan kokonaan se koko ajan kaikki, niin kyllä se tuokin varmaan sen 4,5-5. Ja tuossa tosiaan menee sitten tuo hintakoko sinne varmaan 2,5. Sitten tämä viikon pizza. No, se tuli tietenkin vähän yllärinä, että se ei ollutkaan tulinen, vaikka siinä on Carolina Reaperia. Oli se sitten jälkikäteen. Niin, lisää aineistettu. Ja no niin kuin maullisesti tämäkin hyvä, mutta tykkäsin enemmän tuosta amerikaantista, että mä sanon tälle sen, mä annan yhden täyden pisteen vähemmän, 3,75-5. Tämäkin on hyvä, mutta oli tuo amerikaantti, siinä on täytteiden makumalot, niin ne osuu paremmin. Ja tämä oli samaa hintana, eikö tämä, eikö tämä on 15,5? Kyllä, se on vähän halvempi. Selakalla on lähempänä sitä. No joo, 15,5 tämmöisestä, niin se on tosiaan hyvin paljon lähempänä. Joo. Semmonen tuomio. Hölisä sinä nyt, niin mä syön. Eli amerikaantista aloitit sinäkin. Makuupuolella tosi hyvä. Mä tykkään kyllä tästä taikinasta. Ja sitten, että nyt täytteitä on sille oikeasti. Ja ne on jotenkin tommosia niin kuin mehukkaita hyviä, mutta ei liian. Niin ihan 4,5-5 annan kyllä mausta. Mutta 18,5, niin se on samaa kyllä pizzasta, niin ei viitti tuota perheen kanssa lähteä syömään. No joo, se on sitten juominen kaikkinen päivänä, niin kallis reissu. Joo, niin siitä 2-5, mutta tosiaan on hyvä. Sitten Lucifer, se oli tämän setin tulisin pläjäys kyllä. Kyllä, siitä jäi silleen pikkuinen. Ehkä annan tulisuvasta silleen mun asteikolla 3-10, jotta niinku sellaista. Mutta se tosiaan voi olla tottumattomalle sitten vähän enemmänkin. Joo, hyvä tuo tulisuusaste, kun tosiaan vertaan vaikka poppamiehen soosia tuohon numerointiin, niin siellä se jossakin on. Joo. 3-4-10. Joo, kyllä. Siellä. Ja pihvi oli tosi hyvä, se oli niin kuin medium, näkyy kunnolla punaista. Ja sitten Molten Core, 15,5. Hinta menee nyt jo sinne oikeaan suuntaan. Ja mehevä, syön kyllä nämäkin tästä loppuun, kun on puhuttu, mutta olisi luullut, että siinä olisi ollut tuota potkua. Mutta en mä niinku oikein havainnut sitä ollenkaan. Enemmän, että tuossa amerikkaantissa oli ehkä enemmän potkua, kun se on jalapenässä. No joo. Mutta. Mausta kuitenkin sillekin ihan 4,5-5. Hyvää pizzaa, hyvää pohjaa. Mulla alkaa hiki tulleen muuten tuosta pikkupullosta. Lisäaineista. Joo. Ihan kiva. Mutta no hinta menee nyt lähemmäs sitten, kun on 15,5, niin ehkä sille anna jonkun hintakoko on 3,5 sitten. Joo. Kannattaa se kokeilla ottaa tupa.fi kattelua, että mitä siellä löytyy ja heidän some ynnä muuta. Löytyy varmasti samalla nimellä. On niinkö pizzat täyttäviä, että tässä nyt vielä hetkinen. Mä söin yhden slicesta amerikaanttia. Tätä mä oon syönyt niinkö puolitoista slicea. Joo. Ja puolikkaan purkkaan. Eiku, paljonko mä oon syönyt tätä? Puolikas pizza oli puolitoista slicea. Eli mä oon syönyt 2,5 slicea pizzaa puolikkaan burgeria. Mulla on mahaa täys. Ja nämä pizzat varsinkin, niin näissä on kyllä syömistä. Joo. Ei mitään. Kyllä tätä voi suositella. Menkää tuupaa. Menkää vetääkö tuupia. Joo, käykää maistamassa. Ja tosiaan heittäkääpä kommentteihin ehdotuksia, että mitä sitä nyt aletaan taas ryhistäytyä ja tekee videota. Koitetaan syödä enemmän, niin tehdään ruokaa ja syödä enemmän. Ja vaikka yritetään kerran viikossa taas joskus saada videota aikaiseksi. Tämä onkin tämmöistä tulisuushaastetta. Mulla on ehkä vähän semmoistakin voisi tehdä jossain välissä. Ei. Joo. Mutta tosiaan ehdotelkaa mitä kokkailla ja muuta. Sitä laitetaan Weberia ja Trackeria tässä taas lähiviikkona kuumaksi, kun aurinko alkaa paistelemaan. Ja koetetaan pysyä hyvässä lihassa. Just näin. Jees. Hyvää tätä vuotta. Jos tänne asti katsot, niin kovaa vetoa. Heippa. Mo. Ei oo pahasti nälkäkään. Ei, on vitun täyttäviä pizza. Miks mä oon mun limukan tuonne vai? Karolina Reaperin puuttumaan tästä.
Joo. Tää viikon rasvipelekkiä ituina.